joulupukkipalvelusta. Aleksi, terve! Nyt on vuorossa markkinoinnin kakkososa, eli tällä kertaa puhutaan tästä vanhoille kautta nykyisille asiakkaille suunnatusta markkinoinnista. Tärkeintä on tietysti pitää tätä asiakasrekisteriä itsellään ajan tasalla. Se kannattaa tehdä mielellään tietokoneella, niin sinne on helppo sitten päivitellä kaikkia tietoja, muuttaa ne vastaamaan nykyistä tilannetta, et ei tarvitse sitten lyijykynän ja ruutupaperin kanssa raapustella, olla siellä kumittamassa ja muuta. Et tietokoneella ne pysyy hyvin järjestyksessä. Ja jos hoidat ihan vaan omia keikkoja, että et pyöritä mitään sen suurempaa pukkirinkiä, niin silloin tämmöinen ihan perus Excel tai muu vastaava taulukkolaskentaohjelma niin on ihan riittävä työkalu siihen hommaan, että ei vaadita mitään sen järempiä järjestelmiä. Ja mitä sinne nyt sitten kannattaa tallentaa, niin ihan nämä tutut perustiedot asiakkaasta, nimi, puhelinnumero, osoite, sähköpostiosoite, sitten tiedot lapsista, nimet, iät, harrastukset niin edelleen. Ja sitten kannattaa tallentaa vähän tämmöistä yksityiskohtaisempaa tietoa, että minä vuosina olet siellä heidän luonaan vieraillut, missä vaiheessa ennen joulua asiakas on tehnyt tilauksen, kuinka hyvissä ajoin hän on ollut liikenteessä ja tämmöisiä, mitkä on sinulle sitten apuna siinä asiakaspalvelussa. Ja mikä nyt tietysti on erittäin tärkeää, niin jotta nämä vanhat asiakkaat, kenen luona olet kertaalleen käynyt, niin jotta he tilaisivat sinut myös toistekin, niin sinun pitää hoitaa hommat kunnolla. Varusteiden pitää olla ensiluokkaiset ja sitten tämän varsinaisen pukkipalvelun niin tulee olla laadukasta niin, että he ovat sinun tyytyväisiä. Jos he eivät ole sinun suoritukseen tyytyväisiä, niin silloin he todennäköisesti eivät tilaa sinua enää seuraavana vuonna, vaan valitsevat jonkun toisen palveluntarjoajan. Ja sen takia asiakkaista kannattaakin pitää hyvää huolta. Olet aina täsmällisesti oikeaan aikaan paikalla, niin siitä se sitten lähtee. Huomioit lapsia ja aikuisia ja isovanhempia tasapuolisesti ja hoidat muutenkin homman mallikelpoisesti, niin siinä on eväät pitkään asiakassuhteeseen sitten. Ja miten sinä nyt voit sitten helpottaa asiakkaan arkea ja elämää ja muuten kiireistä joulunalusaikaa, niin suosittelen, että tarjoat heille tämmöistä ennakkovarausmahdollisuutta. Eli ennen kuin lähdet markkinoimaan itseäsi ja palveluitasi missään muualla, niin ole yhteydessä jo nykyisiin olemassa oleviin asiakkaisiisi. Sen voit tehdä monella tavalla. Voit vaikka soittaa heille, lähettää tekstiviestin, lähettää sähköpostia tai sitten ihan perinteistä postia. Ja siinä kannattaa kertoa, että olet varannut vanhoille hyville asiakkaille mahdollisuuden tehdä tämmöinen ennakkovaraus, eli soita tai lähetä minulle sähköpostia tähän ja tähän päivämäärään mennessä, niin en ota silloin uusilta asiakkailta ollenkaan varauksia vastaan, vaan palvelen ainoastaan nykyisiä asiakkaita ja anna heille mahdollisuuden varata jollain parhaat ajat päältä ennen kuin muut ehtivät apajille. Tällöin olet helpottanut asiakkaan arkea kahdella tavalla. Ensinnäkin niin, että muistutat jo hyvissä ajoin häntä, että joulupukkivaraus on hyvä hoitaa alta pois, niin ei tule sitten mitään viime hetken paniikkeja sen suhteen. Ja toinen pointti, niin he pääsevät sitten valitsemaan näitä vierailuaikoja aikaisemmassa vaiheessa ja todennäköisemmin saavat varattua sinut toivottuna aikana sitten.
Ja uskon, että tämä lisää asiakastyytyväisyyttä entisestään. Tämä ei ole sinulle suuri vaiva. Se ei maksa sinulle juuri mitään. Kenties kallein näistä vaihtoehdoista on perinteisen kirjeen lähettäminen, jolloin postimerkin joutuu ostamaan ja yhdelle kirjalle tulee hintaa se noin 80 senttiä sitten kaikkinensa. Se ei suuri kustannus ole. Niin se kannattaa ehdottomasti tehdä. Ja mitä nyt muuta sitten, niin muutenkin vanhoilta asiakkailta voi aina kysyä, että hei, että onko teillä ollut puhetta tuttavien, sukulaisten, työkavereiden kanssa joulupukki-asioista, että tunnetko mahdollisesti jonkun, joka olisi pukin vierailua vailla, kaipailisi vähän aktiviteettia aattoiltaansa. Voit ihan pyytää, että välittävät sinun yhteystiedot tälle potentiaaliselle asiakkaalle tai sitten toisinpäin, että jos sinä saat tämän potentiaalisen asiakkaan yhteystiedot, niin voit vaikka suoraan soittaa hänelle. Ja silloin tietysti kannattaa mainita, että mistä olet hänen yhteystietonsa saanut. Että tämä tuntemasi henkilö on suositellut minua ja antanut yhteystietosi. Tehdäänkö varaus? Näin. Ja mitä nyt sitten ei missään nimessä pidä unohtaa, että sinulla olisikin jo useampi vuosi, useampi joulu pukkina takana niin, ja laaja asiakasrekisteri, niin siitä huolimatta älä missään nimessä unohda tätä uusasiakashankintaa, että se on äärimmäisen tärkeää, koska aina on perheitä, jotka on jouluna jossain kylässä tai ulkomailla reissussa. Osa perheistä muuttaa, jos ei ihan paikkakunnalta toiselle, niin kaupungin laidalta toiselle, jolloin he eivät välttämättä osu enää sinun tuohon keikka-alueeseen. Ja sitten tietysti lapset kasvaa ja tilanteet perheissä muuttuu, että sitten kun jälkikasvu on niin vanha, että pukkia ei enää tarvita, niin sitten sinun pitää löytää heidän tilalleen joku uusi vierailukohde itsellesi. Että aina kannattaa olla aktiivinen myös uusien asiakassuhteiden luomisessa. Jep, tämmöistä tällä kertaa ja ensi kerralla jälleen uudet kujeet. Siihen asti, moi moi!